selkeeseen paikkaan, jossa tasapuolisuus koostuu. Matti näyttelee siellä merkkejä ja kellomiehet, tuomarit ovat valmiina ottamaan aikaa seuraamaan kilpailutehtävän suorittamista. Ja näin lippuheilatti Juho Palomäki lähtee suorittamaan omaa tehtävänsä. 20 tukkinippua, 20 tölkin puitunippua, eri väreillä merkittyjä puita pitää kuormata kyyttiin ajan lenkki tuolta ohjuripuiden välistä, sen jälkeen kuormata puut takaisin noille pankoille, lavereille vielä niin, että sen värinen kuin nuo merkkiraudat tuolla lavereilla on, niin sama väritys sinne, ja sen jälkeen sitten vielä tuo Y-haaran ajaminen, ja aika päättyy. 3 väliajat ollaan aina näille kilpailijoille saatu tässä kilpailun aikana. Toivottavasti saadaan samanlailla aikoja tässä myöskin näiden muidenkin vielä jäljellä olevien kilpailijoiden kohdalla. Voidaan seurata, millainen kilpailu etenee. Juho Palomäki suorittaa omaa suoritustaan. Ja kun kaikki nuo puut on lastattu, saadaan ensimmäinen väliaika. Ja sen jälkeen sitten saadaan väliaikoja tuolla niin sanotusti paluumatkalla, kun puolet on purettu ja kun kaikki on purettu. Ja sitten saadaan epävirallista loppuaikaa. Ja sitten mahdollisten viitepisteiden kautta lopullinen loppuaika ihan hetken kuluttua siitä. Juho Palomäen jälkeen kilpailee sitten Aki Salonen, Ville-Veikko Määttä, Jaakko Saarivirta, Sakari Soranummi ja Teemu Honkalatva päättää tämän päivän kilpailun, ja väliaika on 2.08. Juhon väliaika 2.08 on sekunnin nopeampi kuin veli-Matti Anttilan äsken ajama väliaika, mutta kaikki seuraten 3. nopein Teemu Karjuksen 1.45 on tuo ykkösveliajan nopein aika. Ja sitten kun tästä saadaan nuo yhdet kuidut, yhdet tukit tuonne pinoihin lavereille, niin saadaan se toinen väliaika. Katsotaan, että missä mennään aikojen suhteen. Jos alkuviikolla katseli tuota metsää, niin puissa oli lunta, voi sanoa mielettömissä määrin. Nyt kun tässä on pari päivää ollut vähän tällaista leurompaa, niin lumet ovat kyllä sieltä hävinneet. Katsotaan, että jos tässä nyt tämän päivän huomioon satelee vettä, että paljonko tuolla tien päällä muualla loskaa vettä mahtaa olla. Tänään varoiteltiin, että vettä on paikoin yllinkin, joten tien päällä on ensimmäiset kuidut saanut kyytistä pois. Nyt on ensimmäisten tukkien vuoro. Sinisellä merkillä merkityt tukit. Ja näiden jälkeen saadaan sitten toinen väliaika häneltä. Myöskin sitä väliaikaa, joka on 4.34. Ja hyvin Juho väliaikojen suhteen menossa on. Hän on tällä hetkellä väliajoissa 3. Ja äsken kun hän oli sekunnin veli-Matti Anttilaa edellä tuossa ensimmäisessä väliajassa, niin nyt oli 11 sekuntia kääntynyt toisinpäin. Eli veli-Matti oli 11 sekuntia edessä, mutta Teemu Varjukseen eroa on
15 sekuntia, eli Teemu johtaa 15 sekuntia toisella väliajalla. Nytten on nuo toiset kuidut tuossa pinolle menossa ja vielä on jäljellä tuo viimeinen tukkipinon teko ja hetken kuluttua saadaan myöskin kolmatta väliaikaa, eli kun nuo kaikki puut on saatu tuohon pinoille laitettua, niin kolmatta väliaikaa saadaan, jotenka korjausliikettä hiukan joutuu Juho siinä tekemään, kun meni hiukan kouraisi yksikön verran sieltä vielä tukkia tuodaan tuohon pinolle ja sen jälkeen sitten kohta tukevasti kuormainta kuormatilaan ja ajoon eteenpäin. Yhden pikku korjausliikkeen tuossa vielä, kun tippu reunoille joutuu hän tekemään. Ja sieltä saa... Ja sieltä vielä kun taadaan tuo tuonne ensimmäisen pinon reunalle, niin tippu reunahtaa ja siellä saadaan etävedän aika on 7.06. Ja Palomäki on, voi sanoa, että tämän joukon nuorin kilpailija, eli hän opiskelee tällä hetkellä meidän Metsäalan perustutkinto metsäkoneen kuljettajalinjalla ja hienosti Juho hoiti tuon oman kilpailun.